Moikka moi! Lähdin tossa pienelle syysretkelle. Kierrän tonne meidän Partakoskelle ja sieltä kierrän Lemille ja sit sieltä takas Lappeenrantaan. Nyt jäi tältä kesältä Tour de LPR kiertämättä. Suunnitelmat muuttu. Ei ollut siihen nyt kesällä aikaa ja se on kyllä sellainen, että se täytyy tehdä kesällä. Se on niin paljon antoisampi. Mutta katsotaan, jos ensi kesänä olisi mahdollista. Mut siihenkin on taas tehty toisia muita reittisuunnitelmia, mutta eiköhän se tulos oo. Joo. Katsotaan mitä tästä nyt matkan varrelta sitten löytyy. Tää on mukava ajankohta tää syksy pyöräilyyn. Nytkin on aika kuiva päivä. Kuiva syksyinen päivä. 2 astetta oli pakkasta, mutta nyt taitaa olla jo nollassa tai ehkä vähän plussan puolella. Ilma on tosi raikas, mukava hengittää eikä oo kuuma. Tuli tuossa kesällä ostettua tonne Merino-huppari ja sitä tässä nyt testailen ensimmäisiä kertoja ja toimii kyllä ihan hyvin. Tää Merino on siitä hyvä, kun se poistaa kylmyyttä, mutta ei oo kuitenkaan sitten kuuma ja hikinen. Joo, nyt on mukavaa, kun pyöräkin on noin kevyt. On trangia mukana ja vettä ja ruokaillaan siinä Partakoskella ja totta kai nyt paljastuu sitten, että mitä kahvia sitä tuli Lehmuksesta kesällä ostettua. Kyllä se on säästynyt se tähän reissuun. Mutta joo, jatketaan matkaa. Tuolla jossain kaukaisuudessa näkyy Taipalsaaren kyltti. Ja sinne sitten seuraavaksi Taipalsaaren keskusta. Tultiin tähän noin 5 kilometrin päähän Taipalsaaresta, niin on tämmönen Kuivaketveleen linnavuori. Siinä linnavuoret eli muinaislinnat ovat korkeilla ja jyrkillä kallioilla sijaitsevia rautakautisia suoja- ja puolustuspaikkoja. Loivemmilla kohdilla on ollut hirsivarustuksia, joiden perustuksina olleita kivivalleja on yhä jäljellä. Muinaislinnat eivät olleet vakituisesti asuttuja, vaan niihin vetäydyttiin vasta vihollisen uhatessa. Niiden rakentaminen ja ylläpito on edellyttänyt laaja-alaista järjestäytymistä ja yhteistoimintaa. Suomessa on noin 100 muinaislinnaa. Saimaan alueelta niitä tunnetaan 12. Kyllä, mennään kattoo. Se on ihan kohtuu korkea tuolla, että saa jopa jonkun verran tetsata sinne, mutta mennään ihmettelemään. Joo, tuossa on pitkälti samoja asioita, mutta linnavuorien käyttö on ajoittu yleensä 800-1300-luvulle jälkeen Kristuksen. Kuivaketveleen linnavuori on rauhoitettu muinaismuistolojen perusteella. Taipalsaaren Kuivaketveleen linnavuoren loivimmilla lounaisrinteillä on jäänteitä muinaisen hirsivarustuksen kiviperustasta. Vallin sisäpuolelle jää vajaan hehtaarin kokoinen kallion laki. Joo. Linnavuoret sijaitsevat usein seuduilla, missä kivikautisesta asutuksesta kertovat myös kalmistot. Joo. Taipalsaarelta tunnetaan viikinkiaikaiset Vammoniemen ja Mammoniemen kalmistot, joissa vainajan tuhka ja hauta-antimet on kätketty kallion koloihin tai kiviröykkien. Kuivaketveleen linnavuoren lisäksi Taipalsaarelta tunnetaan 2 muutakin linnavuorta, Kannuksen ja Turasalon linnavuoret. Tossa on siitä konekenen piirros havainnekuva.
Tuo on aika suttunen tuo teksti, niin sen takia oli vähän vaikeuksia lukea, mutta jatketaan matkaa. Nyt ollaan Linnanvuoren huipulla. Joo. On tääkin kohtuullisen ankeeta olla. Tuolta lähdet kitkemään ylöspäin samalla kun nuolta tulee niskaan. Ja sitten pitäisi vielä alkaa miekalla mättään, jos sä tulet pääseen tänne ylös. Ja kun pelkästään kiipeä tänne, niin vanha ukko puuskuttaa. On ne varmaan ollut kovempi kuntoisikin. Mut sit taas nää, ketkä täällä ylhäällä on sitä nuolta tarjoillut, niin ne on täällä vaan huillannut ja vetänyt villisikaa ja ei paljon vielä puuskuta, että sit tarvitsisi vielä ruveta mähiseen, niin on se aika kovaa kuntoista touhua kieltämättä. Joo, mut komeet on maisemat. Kyllä, Saimaa aukee tuolta. Mä luulen, että tää on ollut ennen paljas tää rinne, ja kun tuolta Saimaalta on lähtenyt rakkaita vihollisia tulemaan, niin täällä on sitten, tai on niin kummasta suunnasta sitä on tullut, idästä vai lännestä, mutta täällä on kaukaa jo nähnyt, että sieltä tullaan ja tietää valmistautua. Joo, ihan nätti paikka. En ollut täällä aikaisemmin käynyt. Olin nähnyt kyllä tuon kyltin, mutta ajanut vaan ohi. Jes, tää oli tämmönen. Jatketaan eteenpäin. Tällä siis maisemissa mennään Saimaan kohti Taipalsaaren keskustaa. Ihan nätti syksyinen Saimaa. Se on kyllä nätti. Joo. Hostelmansikka. Siinä on Taipalsaaren kotiseutumuseo. Röytyn museo. Kahvia, navetta, aitat, käsityöt, jäätelökioski. Täällä muuten on kuullut paljon hyvää tästä Taipalsaaren jäätelökioskista. On kuulemma ihan semmoset runsaamman puoleiset annokset, että tämänkin kokoinen ukko, niin kyllä makeehimot taipuu. Siinä on Taipalsaaren kirkko. Nätti puukirkko. Kerta kaikkiaan. Kyllä. Sitten kirkon pihalle on rakennettu tommonen omenapuisto. Se on nämä aika uutta vielä, että aika pieni on puut vielä, mutta tulossa varmaan hieno. Koskahan tässä sitten kesäisin pieni markkinapaikka. Tuonne jää vastapäiselle pölkkybaari. On kuullut siitäkin, että on todella hyvät pizzat ja siinä mukava terankilla kaiketi nautiskella juomia. Valitettavasti en ole sielläkään päässyt käymään. Taas on yksi asia, mikä pitäisi ja pitää tehdä. Joo, jatketaan matkaa. Saatiin tällekin saunalenkille ihan reippaanlainen mäki. Se ei nyt tosiaankaan näin kokonaan tässä, mutta tää alkoi jo vetää tonne Kainuun Pohjois-Karjalan mäkiin vertoja. Alkoi loivana, sit lähti äkisti jyrkkeni, sitten jatku loivana ylämäkenä, vielä kerran tuli semmonen aika reipas jyrkkä ylämäki ja missään vaiheessa ei tullut tasasta. Noin 5 kilometriä Savitaipaleelta.
Lappeenrantaan päin. Tästä on just joku 5 kilometriä matkaa Savitaipaleelle. Joo, huhhuh. Ja sit se vielä, kun tossa ei ollut varsinaisesti alamäkeä ennen tota mäkeä, että se joutui suoralta aloittaa sen punnerruksen tänne ylös, niin oli ihan mukavan kokoinen. Joo, matka jatkuu kohti Savitaivalta. Joo, sitten ihmettelemään suurmiestä. Tällä paikalla syntyi vuonna 1892 Jonni Myyrä. Keihääheiton kaksinkertainen olympiavoittaja, maailmanennätysmies. Hän kuoli Amerikassa 1955. Kyllä vaan. Jonni Myyrän huudeilla suoraan tuon Ylämäen jälkeen niin löytyi tämmönen. Joo. Jonni Myyrä. Joo. Päästiin Kärnäkosken linnoitukselle. Se on H. Suvarovin rakennuttama vuonna 1793 Pietarin suojaksi. Katsotaan, tossa on lisää tietoa vielä. Saimaan rannalla Saimaata ja Kuolimoa yhdistävän Kärnäkosken vierellä sijaitseva linnoitus on rakennettu vuonna 1793 osaksi Venäjän ulointa linnoitusketjua Ruotsia vastaan. Linnoituksesta valvottiin Lappeenrannan ja Savonlinnan välistä vesiliikennettä sekä silloista Lappeenranta-Mikkeli-tietä. Linnoituksen rakentamista varten ei ole louhittu kiviä, vaan käytetyt lohkerat on kerätty lähimaastosta. Siinä jos vähän näkyy minkä näköistä siinä on. Mennään kattoo. Tuossa on vanha saha ilmeisesti. Katsotaan se vähän myöhemmin. Minä nyt katsotaan tuonne. Siinä on vanha tykki. Tällaista on sitten pidetty. Pikkusen toppuuteltu svenskiä. Ilmeisesti. Joo. Kyllä. Mennään katsomaan vähän tonne sisälle linnoitukseen, mitä sieltä löytyy. Joo. Aika sokkeloinen linnoitus. Tässä tullaan ilmeisesti tämän linnoituksen aukealle. Joo. Kaakkois-Suomen linnoitukset ovat osa Pietarin puolustuksessa 1790-luvulla rakennettua linnoitusketjua. Tarkoitus suojata Ruotsin suuntaan johtavia pääteitä. Okei. Joo, tää on ollut se linnoituksen aukio. Vartiorakennus. Tässä on ollut ilmeisesti vartiorakennus. Okei. Mitäs siinä on ollut? Sotilaskasarmi on ollut tässä. Joo. Komendantin rakennus on sijainnut tässä. Okei.
ruutikellari. Joo. Katohan mitkä maisemat täältä aukeaa. Oi hitto. Tää on kyllä niin kivan näköistä maisemaa, että tässä kelpaa pitää ruokapaussi ja ihmetellä Saimaan autoja. Joo. Nyt kun kahvit hautuu pannussa, niin on ehkä lopultakin aika paljastaa, mitä Lehmukselta tuli kesällä ostettua. Ja siinä Lehmusroasteri Myllysaarta. Tää on omaan makuun parasta kahvia. Tää on vaaleapaahtosta, tykkään vaaleapaahdosta ja tää on omaan suuhun tosi jees. Siellä on muitakin hyviä, mutta tää on tarttunut semmoiseksi omaksi lemppariksi sieltä. Ai, siellä se hautuu. Pitäisköhän sitä jo pikkasen uskaltaa sieltä maistaa, että siinäpä sitä. Kyllä kannatti kahvihakureissu. 2-3 kuukautta siitä, niin sitä kahvia saisit jo Kärnäkosken linnoituksella nauttia. Noin, maistetaan miltä se leppeässä syyssäässä Myllysaari maistuu. Kyllä, hyvältä maistuu. Näillä on semmonen maisteluboksi. Siinä on useampia, en muista kuinka montaa, mutta niiden useimpia makuvaihtoehtoja ihan vaaleasta pahdosta tummaan, niin kannattaa semmonen ostaa, jos sattuu Lappeenrannassa käymään ja Lehmusroasterilla, niin semmonen ostaa ja testata, mikä niistä on mieleesi. Oikein hyvä. Joo, eipä mitään. Ja nauttiin Domino-kekseistä ja hyvästä kahvista ja sitten lähdetään kohti Lappeenrantaa Lemin kautta. Joo, tässä on sitä sahan puolta. Mahtaakohan toi lautakasa olla sahat tässä? En tiedä. Joo. Pääseeköhän tänne? Ei tänne taida sisään päästä. Ei taida. Siellä niitä on. Saha. Ei kun pääsee. Kato. Pääseehän tänne. Joo. No kato. Partakosken saha. Kyllä. Siinä on sahalinja. Siitä ollaan lautaa sahattu. Mutta ei tuota lautakasaa, mikä tuossa ulkona on, niin kyllä näillä on sahattu. Joo. Kyllä. Mutta tää on kyllä jotenkin erilaisesti kulkenut
Tai sit nää ei oo ollut tässä nää sahalinit. Tää on siirretty, koska tästähän ei oo minkäännäköistä voimaa. Ei oo otettu tosta. Ei kulje toi koski läpi eikä muutenkaan. Niin ei tuo saha oo tuskin saanut voimaa tuosta. Siinä on Partakosken osuuskaupan vanha paloruisku. Selvä. Joo. Joo. Siinä on höylä. Joo. Saksalainen. Kyllä. Sieltä se on hihnat pyörittänyt sitä. Samoin kuin tuota sahaa. Joo. Kyllä vaan, näkeekö täältä tonne koskelle? Joo. Onks tässä jossain ollut jonkun näkö? Joo, oiskohan tuolta sit alta ollut jotkut siipirattaat, mistä ollaan kosken voimaa saatu valjastettua tän sahan käyttöön. Enpäs tiiä. Joo. Joo. Eipä kai siinä muuta kuin vatsat täynnä kohti Lemin suuntaan. Päästiin vaikeuksien kautta lopultakin tämmöisen kuin Juvolan tykkipatteriin Lemillä. Tuo oli mapsi huumorimielellä. Se neuvoi reitin tänne sellaista reittiä kuin aivan hirveätä hiekkatietä, mikä muuttui vielä hirveämmäksi metsätieksi. Ei päässyt pyörällä kulkea ja se oli vielä 7 kilometriä pitempi mitä nopea reitti tästä Mikkelin tietä. Ja jouduin periaatteessa nyt ainakin 5 kilometriä sitten taluttaa sitä siellä. Sitten mun on takarengas aivan sliksi. Kankaat näkyy, niin pelkäsin koko ajan, että se räjähtää tuolla hirveässä umpimettässä. Joo. Perille päästiin, mutta sanotaan, että se maksoi nyt kyllä valosalla kotiin pääsyn. Ilta alkaa tulla, mä olisin ehtinyt. Tähän ei ole vielä kotiin valosan aikaa, mutta nyt en enää ehdi. No, ei auta. Se on mitä se on. Lähdetään kattoon. Joo. Juvolan tykkipatterin ykkösasema. Talvisodan päätyttyä laatikon meripuolustuksen aseistus ja kalusto evakuoitiin Uudenrajan taakse. Lemi kuului rauhanajan ykkösarmeijakunnan alueeseen, joka vastasi myös linnoittamisen suunnittelusta. Jo ennen ylimääräisen harjoituksen alkua syksyllä 1939 aloitettua myöhemmin Salpa-asemaksi nimetyn linjanrakennustyötä jatkettiin. Työt pääsivät käyntiin kesällä 1940. Joo. Välirauhan aikana
Ykkös AK:n alueella toimi linnoituspatteristo, jonka esikunta oli Lappeenrannassa. Joo. Heinäkuun alussa 41 linnoitustykistä valmistautui seuraamaan etenevää jalkaväkeä. Niinpä 10.7.41 annetulla käskyllä muodostettiin kaikista 4. armeijakunnan linnoitusjoukosta linnoitusprikaati. Tämän jälkeen linnoituspatterit siirtyivät yksi toisensa jälkeen pois Lemiltä. Paikalle jäi vain Juvolan mörsäripatteri, koska se oli liian raskas kuljetettavaksi. Rintaman siirtyä itään jäivät Lemin alueen linnoitustykistöasemat miehittämättömiksi, eikä alueella tehty linnoitustöitä asemasodan aikana. Suurhyökkäyksen alettua kesällä 1944 tuli taaempien asemien varustaminen jälleen ajankohtaiseksi, koska välirauhan aikaista NS-salpalinjaa piti korjata ja parantaa. Ylipäällikkö määräsi kenraalimajuri E.J. Järvisen suunnittelemaan Laatokan rannikkoprikaatin siirron sisäjärvialueen Kivijärvi-Pielinen runkomiehitykseksi. Tehtävään muodostettiin Järvisen komentaman Äänisen rannikkoprikaatin esikunnasta osasto Järvinen 10.7.44. Joo. Linnakkeen 4 mörssäriä olivat 100 metrin etäisyydellä toisistaan mäenrinteessä takarin asemassa. Äärimmäisten tykkien väli oli noin 400 metriä. Selvä. Teknisiä tietoja. Kaliberi 279 mm, putken pituus 335 cm, kantama 8,5 kilometriä. Tulinopeus 1,5 laukausta sekunnissa. Ammuksen paino 245 kiloa. Ja tykkiasemapaino 5,5 tonnia. Okei. Ja siinä se on sitten ollut kiinni. Joo. Täällä on sitten ilmeisesti, täällä on ammusvarastoja. Katsotaan, että täällä on niin pimeätä, että otetaan vähän taskulampua käyttöön. Joo. Täällä on ammusvarastoja, varmaan majoitustiloja ollut. Kyllä. Joo. Tällainen. Ja näitä on sitten ollut, näitä on tässä 4 samanlaista linnaketta täällä Juvolan tykistöpatterissa. Joo, et jahka naapuri olisi tullut salpalinjalle asti, niin täältä olisi sitten päässyt roitelemaan. Joo. Nyt tälle ei sit ilmeisesti, tai ei tietenkään ollut käyttöä, kun eivät sinne asti päässeet. Katsotaan, nähdäänkö me täältä jostain. Tässä on täältä. Kesti. Noin pienempiä. Joo. Siinä on ilmanottoaukkoja. Veikkaan, että ne on tossa tuon kummun takana sitten seuraavat, kun ei, tästä ei nyt näe. Mutta
Samanlaisiahan ne on suurin piirtein, mutta veikkaa, että lähden tykittämään kotopuolen suuntaan, niin pääsee edes mahdollisimman pitkälle sitten Valosassa. No onneksi otin heijastinliivit ja etu- ja takavalon matkaa. Jotenkin oli semmonen kutina, ettei tää ihan sukkana mene tämä käreis. No kuntoilun puolesta, eikö se silleen? Silleenhän se. Joo. Nyt kotiin. Ja sauna päälle. Ai. Joo, päästiin Rutolan kohdille, mistä alkoi sitten suojatie ja jatkuu Katiin asti. Huhhuh. Nyt on oikeastaan, tästä on matkaa semmonen reipas 10, olisiko 12, ehkä 13 kotiin. Ja satuin kattoon tuosta kellosta, niin tähän mennessä on 102 kilometriä pyöräilyä takana. Niin siinä tulee se yhteensä melkein se 120 sitten tälle päivälle ja tälle reitille poljettavaa. Oikeastaan vois tosiaan vetää vähän tän kiinni, niin oli ihan hieno reitti, tosi mukava tämmönen syksyinen saunalenkki. Oli pari ihan reipasta nousua ja Kärnäkosken linnoitus oli hienon näköinen ja eipä sitä sit kuitenkaan tätäkään reissua selvitty ilman murenemista ja huonoja reittivalintoja ja kuumotuksia, mutta ihan mukava lenkki kaikin puolin. Sitten kun kuumotti vielä, että takarengas on niin sliksi, että kestikö se tuon Kerpsin jekkureitin sinne Juvolan Tykkipatteriin, mutta kyllä se näyttäisi kestävää. Joo. Ja oikeastaan tästä kohtaa jo taluuttaakin pyörä kotiin, että ei tässä ole enää hädänpäivä. Mut eipä siinä. Tää reitti oli tällainen tällä kertaa ja nyt rullaillaan kotiin saunaa lämmittämään. Over and out. Ja mitä vielä? Special Featuresti putti puoli minuuttia sen jälkeen, kun julistin reitin päättyneeksi, niin tuli viittaa, että Salpalinjan korsuja. Totta kai me mennään vielä kattoon nekin. Tässä on nimittäin takana niin Salpalinjan hotelli. Sen takia täällä on niitä Salpalinjan korsuja. Käydään nyt kattoo. Joo. Siinä on heti tähystys. Luukku. Salpalinja. Siinä se on. Suomen itärajaa myötäilee linnoiteketju Salpalinja, joka rakennettiin viime sotien eli vuosien 40-44 aikana. Ja sen tarkoituksena oli suojella Suomea vihollisen silloisen Neuvostoliiton hyökkäystä vastaan. Joo, kyllä. Konekiväärikorsu 901 ja majoituskorsu 14. Mennään kattoo.
Siinä on ainakin se KK-Korsun tulenjohtajan koppi. Ehitään tääkin vielä just Valosalla ihmettelee. Joo. Onkohan se sitten niinku tulisuunta tonne? Tuolla on järvi. Tänne me mennään. No. Ainakin himoliukkaat näin. Tää on taskulämpö päälle, niin nähdään sieltä rappuset märät ja tänne noita liukkaita lehtiä. Karjalan vaakuna 1940 rakennettu. Joo. Arvittaa niin pientä ilmoittaa reppukin. Joo. On kypärä hakkaa kattaa. Aika pieni tila. Ei tää kauhean kummonen, mutta tuossa on ei kuva. Maxim konekivääri. Ja vesijäähdytteinen vielä. Missä tässä on se vesijäähdytys ollut? Joo, mutta tuossa näkyy, että siitä on pumpattu vettä tuo jäähdyttimeen. Ja sitä saa jäähdyttää siinä, kun sivautellaan tuosta luukusta. Joo, tuonne siltaan. Tuolla on silta ja ton Ryteikön takana on vesistö. Tässä on ihan hyvä tulialue. Kyllä vaan. Joo. Tämmönen. On nää kyllä ahtaaksi tehty. Ei itekään mikään parimetrinen on. Siellä on vettä. Joo, niin. Aika hankea paikka olisi olla pitemmällä leukoon. Joo. Joo. Saatiin vielä extra feature siitä tähän loppuun. Tähän on hyvä lopettaa. Ehkä toinen lopetus. Katsotaan tuleeko kolmas vielä.